Eli mä oon Anniina Korpi ja mä teen tuolla Porin kaupungin nuorisopalveluissa verkkonuorisotyöntekijän hommia. Jos ajattelet, että nyt tuossa reilu kuukausi sitten Suomessakin, kun mentiin vähän niin kuin poikkeustilaan, niin työt muuttuu nuorisotyössä hyvin erilaiseksi, niin miten sun työ muuttui? No, tässä hauskinta on se, että mä oon varmaan niitä ainoita, joilla ei muuttunut, koska mä teen siis päätoimisesti kaiken työni verkossa, somen kautta, netin kautta, digipelien kautta. Niin oikeastaan mun toimisto vaan vaihtui kotitoimistoksi, että muuten niin kun työt ja niin kun työkuviot pysyy aika lailla samoina, että se oli musta ihan mielenkiintoista. Mulla on toki on yksi semmoinen pienryhmä, jonka kanssa me tavattiin kerran kuukaudessa livenä, mutta siirrettiin se nyt sitten verkkoon tähän loppukevääksi. Ne nuoret, ketä sä kohtaat, niin onko ne keskusteluaiheet muuttunut? On toki, ja varsinkin semmoinen niin kuin huoli ja semmoinen jaksaminen on muuttunut selkeästi, että et koulupäivät on tosi pitkiä. Ja niistä tulee puhuttua tosi paljon, että siitä jaksamisesta. Ja jotenkin se, että kun on niin kova tarve nähdä kavereita, että ollaan huolissaan myös siitä, että miten ne kaverisuhteet kestää tämän poikkeustilan, että kun ei voi nähdä livenä. Että totta kai somen kautta voi pitää yhteyttä, mutta että ei se ihan kaikissa kaverisuhteissa kuitenkaan onnistu niin näppärästi. Teillä on ollut, tai sulla on ollut pienryhmätoimintaa verkossa, niin nostatko sieltä jonkun esimerkki? Joo, meillä on siis mä viime syksynä aloitin pitämään tämmöisiä Nörttitytöt ry:n paikallistoimintaa. Niitä on siis ympäri Suomea isoissa kaupungeissa ja mä sitten päätin syksyllä pistää pystyyn myös Poriin tällaisen ryhmän ja se oli ihan huikea. Ja nimensä mukaisesti nörteille tarkoitettu, mutta ei todellakaan vain tytöille. Et se ryhmä on niinku tarkoitettu, tai ylipäätänsä järjestö on tarkoitettu kaikille nörteille. Kaikille, jotka haluu jotenkin jakaa sitä nörttielämää ja puhua niistä peleistä ja leffoista ja kirjoista ja mitä kaikkea nyt nörttiyteen kuuluukaan. Ja eli sukupuolesta riippumatta voi tulla mukaan toimintaan. Aika ennen tätä poikkeusaikaa niin te tapasitte kasvokkain, mutta entäs nyt poikkeustilan myötä, niin miten teidän toiminta on muuttunut nörttityttöjen ryhmässä? No Nörttitytöt ry:llä on oma semmoinen valtakunnallinen Discord, missä on sitten ylläpitäjät loi jokaiselle paikallistoiminnalle oman kanavan. Eli meillä on siellä oma Pori-kanava, missä me päästään sitten sillä omalla porukalla juttelemaan, mutta myös sitten kaikkien muiden ympäri Suomea. Että se on musta kiva, että siellä on vaikka pelaamiselle oma ryhmä, niin siellä voi sitten jutella pelaamisesta ihan muiden nörttien kanssa. Ja me sitten siirrettiin nämä meidän pienryhmämiitit sitten sinne. Ja meillä on nyt yksi kerta ollut. Ja meillä piti olla leffailta. Ja sitten mietiskeltiin sitä, että niin kaikilla ei ole Netflix-tunnusta. Ja sitten taas YouTubessa ei välttämättä ole tekstityksiä. Että on sitten taas niin niitä nuoria, jotka ei ehkä sitä englantia osaa niin hyvin. Ja päädyttiin sitten Yle Areenaan, josta he sitten sai valita jonkun ohjelman, mitä katsotaan ennakkoon. Ja he valitsi sitten tämmöisen kevyen vertahikeä ja teepaitoja. Ja sitten me sitten yksiltä sitten päädyttiin sitten keskustelemaan siitä sen Discordin puolella. Ja nämä osallistujat oli kyllä hyvin perillä tästä tekstiili- ja vaateteollisuusbisneksestä ja muusta, että se oli musta mielenkiintoista jutella siitä yhdessä. Et se miten? Oli tosi toimiva mun mielestä kuitenkin, että vaikka ei nähtykään kasvatusten, mutta päästiin kuitenkin juttelemaan aiheesta. Oliko sä ohjaajana valmistautunut jotenkin sisällöllisesti vetämään sitä keskustelua vai menikö se ihan luontevasti niin kuin eteenpäin? No mä olin kyllä siis katsonut sen sarjan ja vähän niin kuin kirjoitellut kysymyksiä, että mitä mä voisin nuorilta kysyä. Mutta että tosi hyvin, koska he olivat niin perillä jotenkin näistä asioista, niin he myös niin kuin veti sitä keskustelua tosi hyvin ja eteenpäin. Ja myös sellaisia niin kuin asioita,
heillä oli myös asiantuntijuutta esimerkiksi jostakin blogeista, jossa puhutaan nimenomaan tämmöistä vastuullista kuluttamisesta ja vaatteiden huollosta ja muusta. Että se oli tosi hyvä, että nekin toi sitten sisältöä siihen mukaan. Onko tämä digityttöjen, nörttityttöjen ryhmä, niin onko tämä tämmöinen kiinteä ryhmä? Voiko siihen tulla kesken mukaan vai miten se niinku dynamiikka toimii siinä? Se on täysin avoin, että voi tulla ja mennä koska vaan. Että mä oon halunnutkin sen, että kun nuoret ei kauheasti enää sitoudu sieltä, että joo, joka tiistai tohon aikaan. Niin sillä mä lähdin tekemään kesällä semmoisen kyselyn aiheesta kiinnostuneille, että kuinka usein ja mitä alustoja, nähdäänkö livenä vai nähdäänkö somessa ja mikä some se voisi olla. Ja sieltä tuli semmoinen toive, että no olisi kiva nähdä kerran kuukaudessa, mutta että voisi jutella myös just Discordissa. Ja jotkut siinä on selkeästi vakkareita, mutta sitten saattaa olla semmoisia, jotka käy vain kerran ja joku taas silloin tällöin. Ja vähän niin kuin saattaa jopa valita, että kun meillä on aina teemailta jokaiselle, niin jos siellä on vaikka että lautapelit, niin sitten saattaa joku, joka tykkää vain lautapeleistä, niin tulla sitten vaan siihen kertaan mukaan. Millaista palautetta sä oot saanut tästä toiminnasta nuorilta? No siis kyllähän pojat vähän ihmettelee, että no miksi se on tytöt ja voiko sinne nyt tulla ja onko se nyt oikeasti ok. Että kyllä sitä pitää nyt vähän selventää, että joo, se on vaan sen niin kuin ajatuksella perustettu, että myös ne, jotka ei ole miehiä, niin uskaltaisi tulla mukaan. Eli tytöt ja muu sukupuoliset. Mutta että, ja sitten taas nämä, jotka kokee, että tosi monet nörttiryhmät ja peliryhmät on vahvasti miehisiä, niin on tullut semmoista palautetta, että kiva, että on joku porukka, mihin voi sitten uskaltaa tulla ehkä mukaan. Mutta että pojat saa ehdottomasti tulla mukaan myös. Ja meillä on yksi ilta ollutkin, että meillä on ollut pelkästään poikia paikalla. Ja hallituksessa asti on myös miehiä, että ei tarvitse ollenkaan sitä karttaa, että jos siinä on tytöt sen nimi mukana, että voi tulla mukaan. Miten sä ajattelet, että miksi se on, tai teillä oli nuoret valinnut tämän Discordin, mutta miten sä kuvailisit, että miten se toimii esimerkiksi tässä teidän keskusteluillassa, niin mitä ominaisuuksia te käytätte sieltä, tai miten te käytätte sitä Discordia? Me käytettiin nyt vaan tekstikanavaa, että totta kai siinä oli myös puhekanava auki, mutta näytti selkeästi siltä, että halusivat enemmän jutella. Ja sitten osa saattaa vaan piipahtaa ja lähteä, ja sekin on ihan ok. Että ei mun mielestä tarvitsekaan olla sellaista toimintaa, että no niin, nyt sun pitää ennakkoilmoittautua ja olla siinä koko ilta istua. Vaan että sen niin kuin fiiliksen mukaan. Ja sitten siinä tuli myös semmoisia, jotka ei ollut katsonut ollenkaan sitä sarjaa, mutta oli kiinnostunut kuitenkin aiheesta. Niin musta oli kiva, että tavallaan mahdollisesti myös heille osallistumisen. Ja mutta että esimerkiksi toi peli-ilta on nyt semmoinen, että musta ihan kivakin kokeilla vähän jotakin Discordin ulkopuolelta jotakin palveluita mukaan siihen myös, että katsotaan miten se onnistuu. Mutta se on hyvä tavalla, että Discord on semmoinen, minkä kautta voidaan koota se porukka yhteen ja sitten miettiä, että mitä tehdään. Sä kun oot ammattilainen diginuoriso-ohjaaja, niin onko sulla heittää vinkkiä tai kertoa, että missä kaikissa ympäristöissä tai millä tavalla sä esimerkiksi mainostat tai markkinoit, että teillä on nyt tämmöinen tapahtuma tai tämmöinen ryhmä tai kokoontuminen, niin mitä kanavia sä käytät siinä markkinoinnissa? No me kerran vuodessa aina kootaan nuorten porukka käymään läpi vähän meidän nuorisopalveluiden sivuja ja someja läpi. Ja vähän niin kuin sitä, että millaista sisältöä he toivoo ja missä kanavissa he haluaa, että me ollaan. Ja tuossa marras-joulukuussa viimeksi tavattiin ja he painotti tosi paljon sitä, että joo, hei, keskittykää tuohon Instagramiin, että se on hyvä. Ja se on ollut semmoinen, mitä mä oon eniten käyttänyt. Että jos haluaa jotenkin vähän rajata, että mikä palvelu se olisi semmoinen, minkä kautta tavoittaa ne nuoret, niin kyllä se kannattaa suoraan kysyä niiltä nuorilta itseltä, että mitä te käytätte ja mitä kautta te haluaisitte tietää näitä asioita. Mutta toki sitten vähän niin kuin tilanteen mukaan, että totta kai siellä Discordissa itsessään, että hei, ensi maanantaina tavataan. Ja sitten saattaa muutamien nuorten kanssa olla, että ne saattaa kysyä, että hei, että oliko se nyt ensi maanantaina ja mitäs nyt olikaan. Niin sitten tietysti yksityisviesteillä niiden kanssa.
Teillä on tämmöinen ryhmä, josta te kysytte aina palautetta nuorilta, että miltä teidän viestintä on näyttänyt, niin miten se ryhmä niin kuin aina muodostetaan? No meillä on siis yhteiset somet ja nettisivut karhukuntien kesken, eli Porin seudulta 8 kuntaa. Ja me ollaan koottu se sillä tavalla, että noin 2 nuorta per kunta, voi olla toki enemmänkin. Ja meillä on sitten muutamia semmoisia kysymyksiä, mitä me käydään läpi, vähän niin kuin, että mihin me halutaan niin kuin, vähän niin kuin tarkennusta, että mennäänkö me oikeaan suuntaan. Ja niiden perusteella meillä on tosi paljon muovailtu meidän sivuja ja someja, että esimerkiksi kaikkia valikkoa ja värejä ja juttuaiheita myöskin, että mistä asioista he haluaa kuulla. Ja mitäs muuta? Ne on ollut tosi kivoja jotenkin, ja se niin kuin selkeyttää jotenkin, että koska nuorillehan niitä niin kuin palveluita tehdään, niin musta on tosi tärkeää, että ne nuoret saa vaikuttaa siihen ja kertoa, että no, me käytetään oikeasti tätä. Ja sieltä samasta ryhmästä tuli myös semmoista, että no joo, että voisi ehkä vähän jotakin TikTokiakin tehdä, ja mä oon, no okei, no lähdetään kokeilemaan, ja siitä asti on nyt sitten TikTokiakin opetellut. Nyt jos sä ajattelet tätä poikkeuksellista aikaa tämän vähän yli kuukauden ajalta, niin mikä sä ajattelet, että sulle on ollut semmoinen ammatillinen onnistuminen nyt tässä erityisessä ajassa? No, me oltiin siis suunniteltu jo alkuvuodessa, että me tehdään meidän ehkäisyneuvolan terveydenhoitajan kanssa Instagram-live. Ja mä sitten laitoin sille kysymystä, että hei, nyt kun on tämä poikkeustila, niin haluatko, että siirretään vai mitä haluat tehdä? Ja se oli sitten, että ei kun hei joo, tehdään vaan, ja tehdään sillä jaetulla ruudulla, eli toinen ylempänä ja toinen alempana. Ja se oli ihan hitti. Siis se oli ihan mahtava. Ja itsellekin tuli semmoinen, että vitsi lisää. Ja nuorilta tuli hyvää palautetta, että nuoret saisivat esittää kysymyksiä hänelle, ja hän oli ihan huikea siinä. Hän vastasi tosi hyvin niihin kysymyksiin, ja katsojia oli paljon, ja jälkeenpäin tuli myös keskustelua muutamien nuorten kanssa. Ja nyt tänään sitten viestiteltiin hänen kanssaan, niin suunniteltiin jo seuraavaa liveä, että saa jatkoa.